Welcome to the rice fields, motherfucker! Oh my god, se on flamethroweri. Nonne. The prophecy is true. Scouttikolle. Get him on! Mä vedän suicide molotoviin. Mitä, onks siellä vihu? Oota. Oli. Sen pitäis palaa kuolijaksi. Ei oo enää. Osui johonkin. Goofia on näin napalm. Operation Forest on aina työn läpi, mistä mä oon niin pitkään pelaata. Oh my god. Oma kuoli tohon fosforin granaattiin ja joku vielä heitti naatin sen ruumiin sen. Joo, sama saattaa me olla kanssa, mutta... What is going on? Mitä mun näyttö tekee? Se meni pimeäks, come on. Itse tuolla on paljon noita. Oi perässä! Oi, me voitettiin. Let's go! Mitä? Ei ollut pitkä. Ei ollut pitkä. Nyt Danang Airbase. No. Ei sitten! Aina vitun huee! Siis, mä oon nyt ihan niitten lähellä. Mä näen ne tästä ikkunasta. Se ois just kuollut sen nahti. Joo, on varovainen tässä ne täysikaan. Jep. Mitä otti vaan kaks ammosen sinko. No, vihu, siun vieressä. Jep. Oh no! Mistä? Mistä nää kuolleena muka muuttas? En näe. Helvetti, tuolla. Miksei me ton laatikon läpi? Tässä. Ota. Oi. Yritän. Joku kuoli tossa. Okei, mä saan kaksi. Se oli toinenkin. Mä hiilan, mutta mulla on näkymättömässä kädessä haulikkoa. Mä en pidä tästä. I don't like this. Hei, tää glitchaa. Tässä vieressä, oikealla. Oota. Mä menen tänne. Oh god. Oh god. Oh no. Mitä? Mitä tässä tapahtuu? Oh god! Okei, no niin, let's go. Joo. Siellä oli joku. Mä laitan punniterapiin tuohon. Joo! Blokaatan tää niille. No tää peli on Commanderi on täällä. Yksi kuoli se mun punchitrappi. Joo, ehkä ei kannata... Oh my god, mun edessä räätikko. Vittu, et niitä on täällä. It's my time to shine. Oo, melkein osuu siihen hitto. No, meille tuli tosi tactical spawn. Mä näen ne täältä, kun ne juoksee tuolla. Joo. Siis jos sä... Hei, tota me ihan... Mitä sun animaatiolle kävi, kun sä yritit ottaa ton koneen? Just silloin se meni alas. Sillä oli toinenkin granaatti, mitä? Hauska spotti täällä. No! Tietenkin! Mitä mihin? Miten ne näkee noin hyvin? Niin. Ihan oikeesti. Mä en voi mennä hyvään paikkaan, koska tota... Tässä ei ole semmosia. Nyt se mitun tunnelikin paskotti voi saatanaa! Not fun. No mitä? Siis mä en edes näe, mistä minua ammuttaan. Siis mä en näe niitä vitun suuliekkejä. Mitä he vittua? Sainko mä se? Ainakin liekkeihin se meni, kun mä rupesin ampu. Se menee alas. Ei, mut se on pitää... Recon plane kill. Sain kaks. Sieltä jää morttarikin, eikö mikä toi on? Grenade launcheri äijäkin. Mennään kaikki tuohon samalle ikkunalle tuossa talossa. Mitä? You are attacking. Huh? Why? No way, Jose. Oh no. Vai olisiko airbase sitten? Ja Danang. Me haluamme Danang airbase. Danang. Danang. Kato. Please. Kato, kato paljon niitä ääniä tulee Danang airbase. Let's go. Niitä on niin paljon tossa, että tästä ei pääse mistään mitään kautta flankkeamaan. Vitun combat area. Tää on vielä tää pu... Siis en mä pysty vittu! Ei voi osua. Mäkin yritän onneani. I'm going in. Se on niin paska tää Zero on. Mä menin mitään, mä kävin mapin läpi äsken. Mitä hei varo, Sergeant Hooker, se on siinä sun niin on, mä näen sen. Lääkin tätä minun aseen, boots, boots, stokilla. Huh? Oh.
En mä tiedä. Mä luulen, että mä näin vilahtan vilahuksen, mutta ei sitä nyt näy missään enää. Ammuin se oot siinä lopussa. Joo, näen. No niin. Juttakaa näkö tätä. No vittu! Siellä näkyy joku. Okei, se joku taisi jäädä. Oh no. Hän kuoli. Mä vedin just jonkun random jätkän tällä alas. Oh my god! No! Oh. Joo. Kiva. Okei, mä otan nyt tän tästä mukaan sitten. Oh. Noin menee lähelle. Joo! Joo. Okei, ehkä mä pistän tän tähän sit kuitenkin. What the fuck? Haa? Joo. Ei oo servoja paljon. What the fuck is this? Mitä vittua tää naatti tekee? Au. No sieltä lenti. Oh. Kävikö tossa huonosti? Joo. Kuole, kun sua ammutaan! Joo. Ja vielä! No hei, level 30. Ai se ei ookaan one shotti. No vitjaa. Tossa ei ollu mitään järkeä. I know, thank you for telling me. Haa! Mitä? Ja se ei kuollu! Oi, kiitoksia spavni ammuitte noilla. Ai että. Tiimilöstä oli mennyt ohi ja sieltä piikkas joku jätkä ja jäi vielä toinenkin. It's a goal! I mean, silloin kun sä hyökkäät pointille Singon kanssa, niin siinä käy kyllä meidän laki, että if there's a hole, there's a goal. Kiin stabää se. Oh my god! Toi oli niin awkwardia. Ja mikä oli toi hitboxi? Mä tuijotin sitä, löin, mä olin kiinni siinä, se ei kuollu. Why? Mihin tää jätkä vetää? Tähän tunneliin. Se ei kuole. Se ei myöskään oo kuollut siihen mun trappiinkään. Nyt se tuhoaa sen tunneli. Ihan oikeesti. Turpaa vi... Eikä pistäpä uuden samaan paikkaan. Sama. Miksi? On tuossa katolla. Nyt. Pam. Sieltä. Oh my god. Se on jo kuollut. Miksi sä piikkasit tuolle?